Moi kaikki. Moi munkin puolesta ja mun. Me ajateltiin tehdä joulukalenterivideoita. Ja kun ensi viikolla on joulukuu, niin tää tulee vähän myöhässä, koska meillä ei ole ollut aikaa kokeitten takia. Ja meillä on tommonen akuankkakalenteri. Sitten me saadaan toi kinderkalenteri kait. Ei välttämättä. Mä kyllä sanoin mun äitille, että mä haluan sen. Niin, joo. Tää oli tämmönen pieni infovideo. Että kiitos kun katsoit. Heippa. Heippa. Ja mulla olisi vielä semmoista asiaa, että me 3 näytään siinä. Niin kun joulukalenterissa ja sitten meille tulee välillä vieläköitä, jotka sit saa avata tämän kalenterin. Mut jos ei ole vieläköitä, me saadaan avata toi.